Siinä on muuten aika hyvä. Morjesta kaikille, se on Seppo Paju täällä taas uuden videon kanssa ja tänään mä oon menossa, tai itse asiassa just nyt mä oon lähdössä Lausteelle, Lausteen Rangelle tekee perus fieldworkia ja multa on tästä kysytty vuosikausia, että mitä mä teen mun fieldworkin ja näin, ja nyt on tämmönen tosi perus fieldworki tulossa. Lähdetään radalle ja katsotaan mitä mä treenaan. Jes, Lausteelle saavuttu ja ollaan täällä Rangellä tosiaan ja meikä on ottanut tän practice bagin tänään mukaan täyteen kiekkoon. Hanna, otaks sä ton kameran, niin mä voin vähän esitellä. Yleensä mä teen joko niin, että mä heitän vaan puttereita tai midareita tai sit vaan fairway driveria ja drivereita ja useimmiten vaan puttereja ja midareita, mutta tänään mulla on kaikkea vähän. Ja yleensä tässä fieldillä on myös hyvä testailla kaikkea uutta, uusia kiekkoja ja myös hakea erilaisia tekniikkajuttuja. Ja tänään mulla on jotain kiekkoa, mitä mä aion testailla ja sit mä aion myös hieman mun tekniikkaa. Tää on nyt semmonen yleispätevä kenttätreeni. Puttereita mulla on ihan bränikkäsetti, ihan perus Base Grip B-Model S-iä. Kaikki on vielä ihan uusia, tarrat pohjassa. Sit mulla on sama kiekko mun Duraflexinä, jonkun verran heitellyt viime aikoina. Ihan bränikkä yksilö täällä testissä. Sit mulla on itse asiassa B-Model US, mitä mä oon jo jonkun aikaa heitellyt. Ja sit mulla on paljon PA1, mulla on 500. Nää on siis ollut mulla käytössä kaikki koko tän vuoden käytännössä. Ja sit tässä on 400, vähän enemmän kuluneita ja vähän suorempia. M3, mulla on Euroopan M3 5 kappaletta. Sitten mä oon heitellyt aika paljon M2 viime aikoina. Mulla on 2 M2, molemmat protoja. 1 M-Model S. Mä otin toisenkin näitä varastoutua, mutta mä en tiedä minne se on kadonnut. Eli yhdellä mennään. Sitten mulla on itse asiassa F1. Mä oon F1:stäkin heitellyt viime aikoina. Tää on ollut bagissä. Ja tää on kivan ylivakaa. Mulla on nyt pari erilaista. Ja sitten tän mä sain OTB-diskiltä. Kiitos heille. Sitten mulla on FX2, mä oon heittänyt FX2 koko vuoden, mutta en oo jotenkin päässyt sinuiksi vielä sen kanssa, niin nyt haetaan vähän siihenkin tuntumaan. Ja sit lopuksi mulla on D-Model OS-iä, paljon eri värejä. Ja heitellään vähän näitä ja katsotaan, että miten noi vakaudet vaihtelee värien mukaan. Eli nyt on lämmitelty, mä en nyt tehnyt mitään videoa erityisesti siitä, se jää ehkä myöhemmälle, mutta perusjutut, lämmitelkää erityisesti olkapäät. Ja itse tykkään lämmitellä pakarat ja lonkat erityisesti. Ja sitten vähän liikkuvuusjuttuja, niin esimerkiksi hyvä pyyhe on olla monilla ei välttämättä mene, mutta itse tykkään ottaa pyyhkeen ja vedellä lopuksi käsi ympäri tälleen, niin saa olkapäät hyvin liikkuvaiseksi. Mut pidemmittä puheitta lähdetään heittämään ja mä yleensä aloitan puttereilla ja mä niin kuin pidän pääsääntönä sitä, että aina heitossa olisi joku päämäärä ja kun mä lähden heittää ihan ekoin heittoon, niin mä haen semmoista irtonaisuutta ja niissä ei välttämättä silloin ole vielä mitään tasan tarkkaa, mitään kohdetta minne heittää. Koittaa saada niitä lentää tietysti tietyllä tavalla ja suurin piirtein tiettyyn alueeseen, mutta haetaan semmoista hyvää rentoutta tähän tekemiseen alkuun. Yllättävän ylivakaa B-modeli, ihan uusi tietysti, mutta on kivan ylivakaa. Näitä voisi laittaa bagiin, pieni antsa. Palauttaa silti. Ja se tekninen juttu, mitä mä itse aion tänään niin kuin tehdä ja mihin mä aion kiinnittää huomioon on se, että varsinkin kun mä heitän drivereita, niin mulla se kiekko käy aika täällä niin kuin takana. Tää niinku kropan takana, niin mä koitan pitää se vähän enemmän tässä linjassa. Vaikka se mun drive ei lähekään täältä ja kierrä mun ympäri, niin kun se kiekko käykin täällä takana ja tulee tähän linjaan, niin siinäkin on jo vähän turhan paljon vaihtelua, niin koitetaan päästä siitä eroon. Sitten koitetaan B-Model US. Tosi kiva suora lento.
Sitten on B-Model S. Ihan bränikkä käyttämätön. Mä veikkaan, että tää on aika vakaa. Ylivakaa siis. Yes. Sitten lähdetään heittää tuota PA1-sillä ja mä koitan heitellä tuohon 75 kepille, mikä on tuolla, ja tota, haen erilaisia kulmia vähän riippuen kiekon vakaudesta. Haetaan pienen hyssän kautta. Vähän liikaa. Tää on semmonen etäisyys, mistä haluaisi olla varmasti niinku ringissä, mutta sanotaan, että 7 metriä ja alle, niin silloin on vielä ihan hyvä. Oho, se oli yllättävän suora. Hyvä lento. Mulla on tosiaan aika paljon tämmösiä kuluneita PA1 omassa kiekkokokoelmassa ja tota, näitä on hyvä olla. Mä tykkään heittää PA1-sallekin suoria heittoja. Se elinkaari oikeastaan menee niin, että ihan uutena, tosi ylivakaa, monenlaiseen lähestymisheittoon toimia. Sitten kun se kuluu, niin varma suora kiekko. Sitten lähdetään heittelemään midareita. Mulla on nämä 3 tässä, niin haetaan semmonen mukava mitta, että ei tarvi olla mikään tietty välttämättä. Oho, se oli vähän grippari. M-Model S on ollut kovalla käytöllä viime aikoina, kun on ollut kierroksilla. Tosi kiva suora lento ja aika paksu niin kuin tämä rimmi midariksi, että puskee tosi hyvin. Koitetaan vetää täällä semmonen ehkä 100 metriä, että haetaan vähän enemmän mittaa midarista. Kivasti löytyy vakautta, että ei käännä niin kuin erityisen helposti yli. Sitten F1. Vähän kääntää kuluneena ja silti aika hyvä feidi vielä ja skipit perään. Mä tykkään kyllä noista kiekoista aika paljon. Sitten FX2, tätä mä oon heittänyt bagissä koko vuoden, tää on aika kulunut, että tässä on jo heitetty vähän pituutta. Haetaan tosta 50 tolpan yläpuolelta sellaisia, mitkä lopus varmasti feidaa. Ja nimenomaan haetaan power gripillä nyt. Vähän turhan oikealta, mutta ihan jees. Haetaan tuohon samaan linjaan 50 tolpaa yli, mutta vähän pidempään suorassa. Tuo oli ihan käyttämätön FX2, eli vakautta löytyy. Sitten on driverit vielä jäljellä. D-Model OS, mulla on nämä liilat on tällaisia aika kuluneita, eli aika paljon hyssää ja haetaan nää semmos 135, ainakin nää pari ekaa. Ja nyt itse asiassa huomasin, että kiekko käytää takana aika paljon, niin koitetaan keskittyä siihen nyt. Eli mitä mä haluaisin tehdä on se, että kun mä asetan sen kiekon tähän, niin se pysyisi tässä mun ulkopuolella koko ajan. Oi jättä. Lentää kauniisti. Toi oli varmaan 150 metriä. Lähti vahingossa aika hyvin. Sitten vihreä. Tää oli aika alivakaa yksilö muistaakseni.
Jep. Mut aika pitkä. Pinkki. Haetaan itse asiassa tosta 50 tolpan päältä taas ja aika paljon hysseä. Haetaan semmoista sviippaavaa, suoristavaa. Ui ui ui, kaunis. Ja pitkä. Nää on kyllä, näissä on se kiva, että ne puskee ihan törkeästi eteenpäin. Et nää ei lähde niinku hulvattomasti lentelemään, vaan nää jaksaa niinku, nää keskittyy siihen olennaiseen, eli mennään eteenpäin. Sitten tää on ihan mun bagista suoraan. Sama linja. Toi tuntuu heti tosi paljon paremmalta ja semmotti varmemmalta ja tehokkaammalta releaseiltä, kun mä pidän sen tässä ulkopuolella. Se tuntuu, että se lähtee tasaisemmin tietystä kohtaa, niin toistettavuus on parempi. Ihan tää ekan koivun läheltä about ja koetaan kääntää se pehmeästi koko matka oikealle. Täydellinen. Ja toi on mun mielestä siistii tossa kiekossa, että se tosi nätisti pitää kulman kuin kulma. Ja sitten tää käyttämätön tai yhden heiton heitetty. Haetaan nyt oikeasti semmoista kovaa hysseä tosta tolpan päältä taas. Suoristi aika kivasti. Yes. Ja sitten lopetetaan video siihen, että mulla on 3 D-Model OS:ää. Haetaan puhdasta pituutta. Nyt on niin, että puut pitäisi heilahtaa, jos ei osu puihin tai mene läpi niistä, niin sitten ei ole onnistunut heittää. Siinä on muuten aika hyvä. Se osuu puihin kovaa. Toi menisi varmaan joku, no 170. Ei mikään ihmeen maksimi, mutta aika hyvä. Sitten liila. Keskitytään nimenomaan edelleen siihen. Äsken meni taas vähän liikaa tuonne taakse. Koitetaan pitää ulkoa. Nyt lähtee muuten näpäkästi. Hyviä linjoja. Osu puihin. Se vika 150 tolppa, sitä ei edes näyttäisi, mutta se on just ton koivurykelmän takaa, mihin mä asuin. Ja sit viimeinen heitto. Haetaan nyt oikeasti pituutta. Ei pidä. Siinä oli potentiaali kuitenkin. Jes, nyt on kiekot heitetty. Mä yleensä teen. Vitsi, mä unohdin muuten taas laskea, kun monta kiekkoa mulla oli, mutta pro tippi, laskekaa kiekot, kuinka monta teillä on. Ja sitten unohdin mainita, niin pyyhe on tärkeä, varsinkin sellainen, että täälläkin on nyt satanut, niin kiekot pitää kuivata. Ja yleensä mä heitän 2-3 kertaa tällaisen setin ja koitan oikeasti keskittyä niihin heittoihin. Et mä en usko siihen, että useampi sata heitto on kauhean järkevä tehdä, kun menee fieldille, vaan tekee mieluummin semmonen 100, ehkä 150 heittoa maksimissaan ja keskittyy niihin heittoihin. Ja tässä vaiheessa mennään kerää kiekot. Come on. Noniin, siinä. Hei, kiitos kaikille, ketkä katsoivat tämän videon. Toivottavasti tästä oli apua sulle. Ja tosiaan, kuten mä sanoisin videon alussa, niin kannattaa hakea erilaisia treenejä, ettei aina tee samalla tavalla. Itse yleensä treeni määräytyy siten, että mikä on sen hetkinen heikkous, että sitä treenataan, mutta myös on tärkeää treenata niitä vahvuuksia ja pitää ne osa-alueet vahvana. Itse nyt kun talvikausi alkaa, niin mä aion pistää pääpainon treenaamisessa puttaamiseen ja oikeasti saada siihen semmoisen luoton, että mä pystyn haastamaan väinöt sun muut puttikriinillä ja se on meikäläisen ehdoton osa-alue parannus numero 1. Anna peukkuu videolle, jos tykkäsit videosta ja käy kommentoimassa alhaalla. Mä oon yleensä vastannut kaikkiin kysymyksiin siellä. Eli jatketaan keskustelua siellä ja siellä saa ehdottaa muun muassa videoaiheita sun muuta. Mulla on tulossa heti kun saadaan 10 000 seuraajaa tähän kanavalle, niin sit tulee
oikeasti tosi siisti giveaway. Mä luulen, että jengi tulee tykkäämään. Elikkä paina sitä seuraa-nappia ja myös sitä kelloa, jos haluat, niin saat ilmoitukset videoista. Ja eikä siinä. Nähdään ensi videossa.